Minä tässä alussa puhun rukouksen merkityksestä ja armolahjoista ja sitten myös sielunhoidosta, mitä on sielunhoito ja mikä on sielunhoito rukouksesta. Käyn nopeasti niin kuin nämä asiat niin kuin läpi, että mitä se tarkoittaa. Me tarvitaan Pyhän Hengen antamaa työkalupakkia. Eli sinun oppia tunnistamaan omat lahjasi, miten ne toimii. Ja siihen sinä tarvitset pienpiirin tai jonkun yhteisön, jossa sinä luottavaisesti voit niitä käyttää. Minun omat armolahjani, kun alkoi toimimaan, siis profetian lahja, niin se aina arvioitiin. Heti siinä kaikkien kuulen. Mikä tässä on Jumalan sana? Mä kiirtän Ari Taljaa, joka tosi paljon tekee sitä. Hän sanoi, että tässä on Jumalan sana tämä näin ja tämä voi olla sitä, että tässä on, saattaa tulla omaa sielua. Ja se oli tosi terveellistä. Kuinka moni uskaltautuu siihen? Miten me arvioidaan armolahjoja? Me ajatellaan, että nyt meitä syytetään tai loukkaantaan tai nyt Pyhä Henki lähti. Tai... Ei Pyhä Henki lähde mihinkään. Mutta meidän täytyy oppia tunnistamaan se oma käyttäytymismuotomme ja tapaamme. Ja samaten, mikä on se, miten me käytämme näitä lukkotilanteissa, avaamaan jokin lukkotilanne. Meidän täytyy muistaa, että onko se sille henkilölle vai onko se tullut minulle tiedoksi siitä. Et se täytyy meidän myös erottaa, että kummalle se on tarkoitettu. Onko se mulle tarkoitettu viisaudeksi niin, että minä ymmärrän nyt, mihinpä ollaan menossa tämän ihmisen kanssa, vai onko se tullut hänelle, että hän osaisi niin kuin, ottaa ensimmäiset askeleet. Tämä täytyy oppia kuuntelemaan meidän, miten Jumala toimii. Kielellä puhuminen ääneen murtaa linnakkeita ja sisäisiä siteitä. Ja tiedätkö, kun minä olin nyt tuolla ACC-konferenssissa, ja siellä tämä meidän luennoitsija, kun tämä perustuu rukouksen käyttö terapiassa, placebo vai vaikuttava aine. Tämä Irmeli Schutz, joka on lääketieteen tohtori, psykiatrian, neurologian erikoislääkäri ja psykoterapeutti, toimii tällä hetkellä kansainvälisenä asiantuntijaluennoitsijana erityisesti psykotraumatologiaa käsittelevissä seminaareissa. Hän oli luennoimassa siellä ja tiedättekö, hän puhui rukouksen ja kielellä puhumisen voimassa. Se on tieteellisesti todistettu, miten se alkaa vaikuttamaan. Eikö se ole ihmeellistä? Mä luen täältä yhden kohdan suoraan tästä hänen lehdestään. Ja nyt mä ymmärrän, minkä takia Jumala on pannut minutkin niin kielellä puhumaan. Opi tunnistamaan omat kielellä puhumisen taajuudet. Kielellä puhumissa on taajuuksia. Jos sinä et paljon puhu, niin et sä opi ymmärtämäänkään niitä taajuuksia. Paavali sanoi, että mä puhun kielellä enemmän kuin kukaan. Puhu kielellä silloin, kun sinä olit jossain yksinäisyydessä, pölöpötä autossa, älä nyt kaupassa, mutta siellä missä olet yksin, ei meidän tarvitse ihan hulluna pitää, tai muut pitää meitä ihmeessä. Kyllä mä oon yhden kerran huomannut, kun minä tulin meidän kotiovelle, minä puhuin kielillä. Ja tämä henkilö katsoi minua kyllä, että se oli niin kuin, se oli multa, että se oli ihmeessään katto kyllä, että mitä. Mutta onneksi se oli semmoista venäjän kieltä, niin se ehkä ei kiinnittänyt huomiota siihen. Tämä psykiatri Andre Nyberg Bennysylvania yliopistosta on tutkinut neurofysiologista muutoksia kielellä puhumisen yhteydessä. Kielellä puhuminen aiheuttaa hänen tutkimustulostensa mukaan toisenlaisen vaikutuksen aivoissa kuin laulaminen. Selvin ero on otsalohkon vähäinen aktiivisuus kielellä puhumisen aikana. Tuo aivojen osa vastaa kognitiivisesta toimintojen ohjauksesta, eli etuaivolohko on meille, joka ottaa niin kuin asioita vastaan ja vastaa niihin kielellisiin asioihin. Kieli on tässä näin, mitä me puhutaan ja mitä se tuottaa ja ottaa vastaan, niin se on tässä etuaivolohdossa. Tuo aivojen osa vastaa kognitiivisten toimintojen ohjauksesta ja kokonaisuuden hallinnasta. Tämä osa aivoista siis sammutetaan kielellä puhumisen ajaksi. Ja minkä takia? Sen sijaan sen aikana aivojen parielilohko, eli tämä päälohko, aktivoituu. Parielilohkon tehtävä on myös ottaa vastaan aistiinformaatiota. Se ottaa vastaan Jumalalta. Ajatelkaa.
Se ottaa vastaan Jumalalta. Luoda minä tunnetta, kuvaa siitä, mitä oma minä on suhteessa muuhun maailmaan, eli Jumalaan. Tämä on ihan vau. Sanokaa jo jotain. Tämä on ymmärrettävää selittää Nyberg, koska kielellä puhumisen ihminen luopuu kontrollista ja sen sijaan hän saa hyvin intensiivisen kokemuksen oman minuuden suhteesta Jumalaan. Eikö se ole ihmeellistä? Nyt tunnustetaan ja tunnistetaan tämäkin. Ja taas päinvastoin maailma haluaa syöstä uskovat mereen. Ei vaientaa niin olemassaolo kokonaan. Nythän tämä vasta alkaa. Amen. Amen. Ja mitä on sitten sinulle nämä näin? Miten sinä nämä tasot opit tuntemaan? Minä opin ne tuntemaan sillä tavalla, että kun minä olin yhdeltä lastenleiriltä tulossa, ja siinä lastenleirillä, ajatko sinä olet viikon jonkun lasten kanssa, kauheasti meteliä, koko aika tapahtuu, ja koko aika yötkin valvotaan melkein, kun on niin kuin yksi osa elääniä lasten kanssa. Ja minä olen kapsäkkieni kanssa bussissa, ja minä olin Jämsästä menossa sinne Jyväskylään, ja 50 kilometriä on matka, ja bussi olikin niin täynnä, että mä jouduin kuljettajan viereen asettumaan ja kuljettaja soitti black metallia. Siis oikein kova rokki, siis mustaa metallia. Ja kun sä tuut semmoista ilmapiiristä, yhtäkkiä heitetään siihen. Niin mä olin, että ei voi olla totta 50 kilometriä, kun mun pitää tätä kuunnella. Tää on ihan kauheeta, että mä en kestä. Muutenkin tuntuu, että haluaisi vaan hiljaisuuteen ja rauhaa ja pois. Niin Jumalan pyhä henki sanoi, että minä olen atmosfäärin Jumala. No, minä ajattelin, että no hetkinen, niin atmosfääri Jumalan sinä olet. Niin minä mielessäni sinua, että Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä minä sidon tämän kanavan toiminnan. Jeesuksen nimessä, aamen. Tiedätkö, se meni, se alkoi ulvamaan ja huutamaan se kanava. Ja se pisti kiinni, se, jo, se ei saanut enää sen jälkeen radiota auki. Niin. Näin Jumala opettaa meitä, jos me vaan aletaan kuuntelemaan sitä. Ottamaan vastaan sitä. Ja sen jälkeen minä olen ymmärtänyt, että ilmapiirinkin Jumala voi muuttaa. Hänellä on valta. Vihollinen on syösty tänne, mutta raivataan tilaa. Raivataan tilaa Jumalalle, raivataan. Omistetaan sitä jumalallista tilaa. Ja niin edelleen. Parantamisen lahjat, ulkoinen vai sisäinen parantuminen, sielun siteet irti päästää, auttaa alkuun. Parantamisen lahjaan kuuluu samalla lailla ulkoinen parantaminen kuin sisäinenkin parantuminen. Sun täytyy tunnistaa vaan, koska sielukin tarvitsee parantumista. Ja Jumala sanoo koko aika sanassaan myöskin siitä, että hän parantaa koko ihmisen. Mutta monesti me nähdään, että tuo käsi tarvitsee parantumista. Okei, sen puolesta pitää rukoilla. Ai että, tuo korva. Ei, tuo silmä. Mutta kun me ollaan kokonaisuus. Sisälläkin on paljon kipua ja parantumatonta aluetta. Annetaan Jumalan tarttua niihinkin. Profeetian lahja tuo ilmestystietoa rohkaisi antaa lisää uskoa. Miten sinä käytät profeetian lahjaa? Onko se tullut sinulle tiedoksi vai pitääkö sinun sanoa nyt heti ulos? Sinun täytyy oppia kuuntelemaan sitä. Ja onko se kenties niin, että joku selittäjä on täällä. Jumala haluaa rohkaista, että toinen tulisi selittämään, kun minä puhun kielillä. Olen paljon opettanut nuoria tällä tavalla. Kuuntelen ilmapiiriä ja haluaisin, että muut alkaisi niin kuin rohkenemaan käyttää sitä, koska Jumala haluaa kyllä puhua meille. Ei Jumala ole hiljaa. Ei Jumala haluaisi olla hiljaa lapsilleen. Sehän on sitä häpeän sektori, jota me käsiteltiin. Eristäytymistä. Ei Jumala halua olla hiljaa. Jumala haluaa olla suhteessa ja kontaktissa sinuun. Seurakuntaan ja meihin. Se on suhde, jonka hän on seurakuntaansa luonut. Se on niin kuin avio, hän puhuu avioliitosta suhteessa seurakuntaan, aviopuolisosta. Jumala on suhteen Jumala. Uskon lahja, henkierottamisen lahja, tunnistaa alkuperän lähteet, mistä kaikki on johtunut.
No, tämän henkien erottamisen lahjan Jumala on oikeastaan antanut mulle sillä tavalla, mä kerron näitä esimerkkejä teille. Niin, meillä oli semmoinen rukouspiiri, ja tiedättekö, tai ei ollut rukouspiirikään, vaan me yhdessä kahviossa toimittiin 80-luvulla. Ja me tahdottiin, aina kun mun mieheni oli pois, niin perjantai ja lauantain yöt rukoilla. Ja kerran viikossa me paastettiin. Meillä oli keskiviikko paastopäivä, se oli säännöllinen. Siinä ei ole mitään niin kuin edes ajatustakaan, vaan se oli ihan, se kuului siihen asiaan. Ja sitten me kokoonnuttiin aina siellä kahviossa, ja kun meillä ei ollut kukaan täytetty pyhällä hengellä, meillä ei ollut vielä mitään armolahjoja sillä tavalla, me haluttiin rukoilla, meillä oli semmoinen lista 10 kohtaa, jotka me rukoillaan aina siinä rukousyössä. Ja sitten ihmisiä tuli, niin aamulla 4 jälkeen rukoiltiin omien asioiden puolesta, henkilökohtaisten asioiden puolesta. Vaan rukoiltiin niiden tärkeiden perheiden ja tärkeiden asioiden puolesta, mutta henkilökohtaisia asioita ruvettiin 4 aikaa. No, se raivasi monia ihmisiä lähtemään sieltä, ja ne, jotka todella halusi rukoilla, niin ne jäi sinne. Ja sitten yksi kerta mun ystäväni sanoi, että tämä on kyllä, koska me laulettiin hengenen laulu ja sitten aina rukoiltiin siihen ymmärryksellä. Ja mun ystäväni olikin sanonut näin, että jos ei kello 12 ole meitä 12, niin tämä on ihan turhauttavaa. Tämä on vähän liian raskasta, tämä on laki ja ei näin voitte ja ei me jakseta tätä. Niin tiettykö, 12 soi ovikello. Ja mietin, kuka ei oikeastaan tiennyt, että me ollaan siellä kahvilassa, kun me saatiin lupa olla siellä. Ja siellä tuolla on 2 miestä, toinen on sokea ja toinen on puhuva. Niin sanoi, että me oltiin Tuusulan tietä ajamassa tuonne pohjoiseen päin, kun Pyhä Henki sanoi, antoi tämän osoitteen, että täällä rukoilla, teidän pitäisi tulla tänne. No, sitten me kerrottiin, että meillä on tämmöinen lista, että me rukoillaan aamulla 4 aikaa omien asioiden puolesta, ja taas raivattiin yksi ihminen. Sitten kuuntelin, sitten kysyin, että ootteko te täyttynyt Pyhällä Hengellä? Me sanoi, että kyllä me apostolien tekoja ollaan luettu, ja ollaan tuota, me oltiin vasta aika nuoria uskovia. Että me ollaan kyllä luettu ja kyllä me ymmärretään, että ne kuuluisi. Me ei tiedä oikein, mitä pitäisi tehdä ja miten ne tulee. Että ei me tiedetä. Ja ne rukoili tiedot ja me kaikki täytettiin Pyhällä Hengellä. Ja pyydettiin kaikki armolahjat. Kaikki, koska me tiedettiin, että jos Jumala käyttää meitä, niin me tarvitaan kaikki. Eikä mitään vähän, vaan kaikki. Meillä on suuri Jumala. Sinä saat sitä, mitä sä tilaat. Ja tiedättekö, mun ystävä sanoi, se oli tämmöinen vähän arempi, niin sanoi, että kukaan ei laske ainakaan mun päälle käsiä, minä en halua kerenkään toisten juttuja. Ja sanoi, että otapas tuoli ja mene istumaan tuonne naulakolle, niin me rukoiltaan täältä. Ja se tulee kohta tuolin kanssa sieltä, sanoi, no ei tarvitse, mulla on jo. Jumala toimii persoonallisella tavalla. Jumala rakastaa persoonaa ja hyväksyy persoonaa. Jumala on sitoutunut ihmisen persoonaan. Ja sen takia sun hyvä tunnistaa ne asiat. Seuraavan kerran, minä menen sitten toisen tässä vapauttamiskohdalla, mitä tapahtui seuraavalla kerralla. Mutta sinä tarvit näitä asioita siihen, että miten Jumala käyttää sinua. Sielunhoitoa on, kun jäädään kuuntelemaan ihmisen ongelmaa ja keskitytään oireiden tarkkailuun, syihin, syiden noustessa esiin keskitytään niihin. Ja kuunnellaan enemmän ihmistä ja aikaa rukoukseen jää vähemmän. Se on ihan totta, koska sulla pitää olla ne aasin korvat, niin kuin Erik Ewald sanoi mulle, kun mä aina kysyin, miten sitä sielunhoitoa tehdään. Minä ehdin 2 vuotta olla hänen opetuksessa ennen kuin hän kuoli. Olen kiitollinen siitä asiasta. Nuorena uskovaisena. Hän sanoi, että sulla pitää olla aasin korvat ja litra termalissa kahvia. Itseäsi varten. Sitten kun sä oot juonut sen kahvin loppuun, niin sit alat kyselemään sitä ihmiseltä vasta jotakin. No, kyllä se litra juomiseen meni aika kauan aikaa. Mutta se oli hirveän hyvä opetus häneltä, että niin syvästi minun pitää kuunnella, niin paljon minun pitää kuunnella sitä ihmistä. Että minä olen koko persoonana siinä mukana. Ja silloin ollaan jo sielunhoidossa. Erota jumiutuneet, kuuntele mitä Pyhä Henki tekisi. Eli nämä jumiutuneet tarkoittaa sitä, että mihin kohtaan tämä ihminen on. Jos on käsittelemätön vihaa tai joku tämmöinen näin.
niin laita vaikka tyhjä tuoli siihen sen ihmisen eteen ja sano, että mitä sinä sanoisit, jos tuossa olisi sun äitisi istuisi? Mitä sä sanoisit sille? Mitkä on ne ensimmäiset sanat, jotka sä voisit sanoa sille? No minä olen yhden kerran tehnyt tämän, niin se ihminen heitti sen tuolin seinään. No, tiesin miten syvästi häntä oli loukattu. Mitä hän oli tapahtunut. Me voidaan monenlaisia asioita käyttää sielunhoidossa. No sielunhoitorukous on sitten ihan erilaista. Ihmisen kuuntelemista ja ihminen nostetaan, asetetaan, esitellään Pyhän Hengen läsnäoloon. Niin, että Pyhä Henki saa kohdata ihmisen itse. Eli Pyhä, nyt me kohotetaan mielemme sinne, että Jumala, mitä sulla on? Miten sä tunnet tämän ihmisen? Minä en tunne. Mutta kun ajatelkaa, Pyhä Henki on ollut ihmisen kohdusta asti. Sinä et ole syntynyt miehen tahdosta, vaan Jumalan tahdosta, sanoo sanaa. Niin silloin Pyhä Henki on ollut kaikissa elämänvaiheissa. Joka hetki, joka minuutti, joka sekunti. Niin se tietää, mistä sinä tulet ja mikä sun matka sulla on. Ja näin Pyhä Henki saa kohdata sen ihmisen itse. Armolahjat nostaa esiin rukousta, ilmestyksen, tiedonsanojen, näkyjen ja niin edelleen kautta. Jos sinä saat tämmöisen ilmestyksen tai näyn, niin sun pitää kysyä, että onko tämä Jumala, sanonko mä sen ääneen, kerronko mä sen nyt hänelle, vai pitääkö hänen itsensä havaita sen. Ja sitten mä voin vahvistaa ihmiset, ei voi olla totta. Ajatteko Jumalakin minusta noin? Et sen takia on niinku äärettömän tärkeä oppia kuuntelemaan kahteen suuntaan. Sydämellään kuunnellaan Jumalaa koko aika, kun rukoillaan. Ja korvilla kuunnellaan ihmistä. Ja tiedätkö, opettele rukoilemaan kielillä hiljaa mielessäsi. Jos et vielä ole sitä tehnyt, niin opettele sitä. Se on äärettömän tärkeä sielunhoitoväline. Koko aika rukoilet kielillä hiljaa mielessäsi, mutta et toki ääneen sen ihmisen puolesta. Muuta kuin sitten siinä tilanteessa, jos kysyt, että lopussa, no minä puhun paljon ulkopuolisesta sielunhoidosta, mutta seurakunnassa nämä tavat on toisenlaisia kyllä, että voidaan puhua kielillä ääneen. Pyhän Hengen läsnäolo niin, että Pyhän Henki saa kohdata tämän ihmisen. Armolahjat nostaa todellakin esiin. Mulla kerron sen verran yhden asian. Mä rukoilin tämmöisessä seurakuntatilanteessa yhden ihmisen puolesta ja mulle tuli kumisaapas niin kuin koko aika vaan. Niin kuin. Mä ajattelin, no eihän nyt tämmöistä kumisaapasta voit sanoa tälle ihmiselle. Mulla ilmestyi koko aika kumisaapas vaan. No. Sitten mä ajattelin, kysyin Jumalalta, että pitääkö mun sanoa tämä näin. Ja Pyhä Henki otti aivan selvästi, että sano. Ja sitten mä sanoin, että mulle nousee tämmöinen kumisaapas niin kuin mieleen. Ja tämä ihminen purskahti itkemään. Että hänen lapsena häneltä varastettiin kumisaappaat. Pienen lapsena. Äiti ei ostanut uusia. Ja sitten hän sanoi, että hänen naapurinsa tyttö tuli kysymään. Joku läheinen ilmeisesti, että mulla ei ole kumisaappaita. Hänelle tuli ensimmäinen mieltä, että hänen pitäisi ostaa, mutta hän että enkä osta, ei lapsenakaan ostettu. Ajatakaa, mikä prosessi sitä ihmiseltä lähti liikkeelle. Mikä valtava prosessi. Ollaan tarkkoja kuuntelemisessa. Ei niin, että Jumala tai Herra puhuu tai näyttää. Herra sanoi näin ja Herra teki tuota. Herra on jo sanonut sanassaan kaiken. Nyt olen minä sanomassa. Minä voin sanoa, että minä ajattelen. Minä koen näin. Jumala on jo. Kaikki profetiat, mitä Jumala on sanottu sanassa. Anna ihmisen itsensä sanottaa kuulemansa ja tiedostaa se. Kun rukousta pyytävä henkilö on kertonut asiansa, ei ole tarpeen toistaa sitä enää Jumalalle. Kyse ei ole Jumalan suostuttelusta. Tähän monesti me laitetaan hirveästi aikaa, kun me toistetaan kaikki sen ihmisen sanat. Kaiken mitä se on. Jumalahan kuului jo ne.
Ei mun tarvii suostuta Jumalaa kuuntelemaan. Minä kuuntelen sitä, mitä Jumala puhuu. Uudessa testamentissa parantavat rukoukset olivat tosi lyhyitä ja määrätietoisia. Minä tahdon puhdistua. Ojenna kätesi. Vaikene ja lähde ulos hänestä. Ei siellä ollut suostuttelua, että voisitko sinä ihminen nytten, sinä siinä. Sulla on käsi kauhean kipeä ja minä näen, että se on todella kipeä, että Jumala voi, että kun tämä ihminen on niin kipeä, että kato nyt Jumala, että miten kauhean kipeä, että se roikottaa tuota kättä ja ei se pysty tekemään töitä sillä eikä mitään, voi että miten se on. Vähemmän sanoja, enemmän kuuntelemista me tarvitaan. Jumalan kuunteleman pyhän hengen lahjojen käyttävät läheisessä suhteessa toisensa. Me emme käytä pyhän henkeä, vaan pyhän henki käyttää meitä. Ja tämä on oikein tulikirjaa, millä pitäisi meidän tuonne sydämen silmiin laittaa, että pyhän henki käyttää meitä. Me ei käytetä pyhän henkeä. Jos meiltä pyydetään profeetioita, minunkin luoksi on tullut ihmisiä, jotka sanoo, profeetoi minulle. Onko sulla joku ilmestys minulle? Miten siihen sanotaan? Ei ole. Uskaltaa sanoa. Mulla kaikkein suurin tilanne tuli tässä vähän aikaa sitten, kun minut pyydettiin puhumaan yhteen sielunhoitopäiville. Ja minä olin äkkiä laittanut kalentereini sen, kun tämä ihminen oli kysynyt semmoisessa yhdessä koulutustilanteesta. Okei, mä tulen. Ja siitä oli puoli vuotta. Ja sitten lähestyi se päivä, ne ottaa yhteyttä, me laittaisi lehteen, mitkä sun aiheet on. Ja mä yhtäkkiä tämän, että en mä ole kysynyt Jumalalta mitään. Mä alkoi hirveä kamppailu siitä, että mitä mä teen. Jumalan pyhä henki aivan selvästi sanoi, että sä et kysynyt minulta. Jos sinä menet sinne, sinä oot se, joka puhut siellä. Onhan sulla aiheita, mutta saako ne ihmiset? Ja minä aloin tosi kovaa, minä paastosin ja mulle tosi kovaa 3 päivän rukoussessio siitä, että tietysti mielessä on nyt jätät pulaa ihmiset ja näin lyhyt aika enää ja olisit tässä aikaisemmin voinut ja kaikkea tulee mieleen. Ja tiedätkö, mä jouduin laittamaan tälle ihmiselle tekstiviestin, että minä en voi tulla. No sieltä tuli loukkaantumista kauheasti ja kaikkea. Ja mä olin entistä syyllisempi, että mitä ihmettä minä olen tehnyt. Sitten mä olen uudelleen rukoilemaan. Mä sanoin, Jumala, että auta minua todellakin. Mä olen, en minä ole pulassa, mutta nämä ihmiset, jotka odottaa sinua, en halua heitä jättää. Mitä sulla on varattuna heitä varten, koska minä en saa tulla. Silloin mulle tuli yhden henkilön etunimi. Sitten mä muistin, että ei voi olla totta. Ja minä laitoin, että mulle nousee tällainen henkilön nimi. Voisitteko olla yhteydessä häneen? Et mä koin, että Jumala haluaisi hänen kauttaan puhua. Ja tämä ihminen laittoi, että onpa ihmeellistä. Että minulla oli ihan sama ajatus siellä toisessa päässä. Että olisiko meidän pitänyt sittenkin ottaa hänet sinne. Ja tietysti niin se taakka meni pois, mutta ei ilman taistelua. Kun me halutaan pysyä herkällä tunnolla, meidän täytyy oppia kaikissa tilanteissa myös näkemään niitä. Vältä kontrolloivaa rukousta kielteisiin puoliin keskittymällä ja pyytämällä, pyytäen Jumalaa muuttamaan. Meillä on joskus tämä kontrolloiva rukous, eli näihin kielteisiin puoleen. Me luetellaan hirveät epäuskot ja ihmisen ahdistukset, masentuneisuudet ja kaikki mitä kaikkea onkaan. Sitten yhtäkkiä me huomaatte, että ai niin, pitäisi myönteisiin puoliin rohkeutta, rohkaisua, uskoa. Sitä puolta meidän pitää ihmiselle puhua. Ja tämä älä käytä sanaa Jeesuksen uhri, insesti tai seksuaalisesti rikki olevaa ihmisen, käytä selkokieltä. Uhri sanaa, jos tämmöinen seksuaalisesti hyväksi käytetty ihminen on uhriksi joutunut, niin hän kokee sitä uhriutta ja silloin sinä avaat nämä sanat, jos sinä puhut, että Jeesus uhrasi itsensä sinun puolestasi. Ja se saattaakin olla niin, että
ei tämä ihminen paranekaan siinä. Se ei rukous auta mitään, koska hänelle jää vaan se yksi sana mieleen. Kuuntele, mitä Jumala haluaisi, että sä rukoilet ihmisten puolesta. Tunne Jumalan itsellesi antama auktoriteetti. Ja nyt me mennään tähän vapauttamispuoleen. Eli kuka olen Kristuksessa? Sinun identiteettisi on Kristuksessa. Sinä olet sellainen kuin hänkin on. Tätä kun puolta minä aikoinaan ajattelin ja kokeilin, minä aina kuuntelin, kun rukoiltiin, että Jeesus on menossa tuolla ja minä seuraan häntä ja Jeesus kulkee mun vierellä, niin hän on tässä näin. Ja mä rupesin ihmettelemään, että välillä tuntuu, että Jeesus on niin kaukana, eihän se olekaan, missäs minä olen, kun Jeesus on mennyt. Ja, tai onko se mun vierelläni vai ei? Kun mitä Raamattu sanoo? Minä hänessä ja hän minussa, hän on täällä. Ei hän ole mun vierellä edessä eikä jäljessä eikä tuolla. Minä hänessä, hän minussa, me elämme olemme. Me ollaan Kristuksessa. Ja se on äärettömän tärkeä. Sä löydät sen Efesolaiskirjeestä, ensimmäisestä luvusta löydät nämä. Ja tässä on näitä muitakin kohtia, jotka tulee myöhemmin. Koska meidän täytyy tuntea se identiteetti, kun me lähdemme vapauttamisen puolelle. Meidän täytyy tunnistaa se, että minä en ole, vaan hän on se. Mä aina lähetän mun sieluhoitajani sieltä opetti, että Anneli, kun sulla on vaikea ihmissuhde tai muu, niin lähetä Jeesus ensin. Anna hänen sinussa mennä ensin kohtaamasi ihminen. Sä pystyt antamaan anteeksi. Ottamaan loukkaukset toisella tavalla vastaan. Koska hän on minussa, niin mä sanon, että nyt Jeesus, sä oot ensimmäisenä tossa. Sä oot tässä mun sisimmässä, niin sinä katsot ensimmäisenä tai kuuntelet ensimmäisenä. Ja silloin se suodatin on koko aika päällä. Se on opeteltavissa. Varustus on sanan arvovalta ja usko. Ilman uskoa me ei olla otollisia, sano sana. Sillä kuka on uskon alkaja ja täyttäjä? Jeesus Kristus, joka on isä oikealla puolella, usko alkaja ja täyttäjä. Raamattu sanoo, että ilman uskoa me ei voida mitään tehdä. Joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on. Ja hän palkitsee, jotka häntä odottavat. Se on se sana, joka alkaa. Ja Kristuksen täyttämä työ vihollisen edessä on Jeesus nimen voima. Hänen nimessään, Jeesuksen Kristuksen nimessä on valta ja voima. Tässä on niitä Raamatun kohtia. Mutta en käy niitä, saatte sitten kotona käydä. Ja nyt tämä vangittujen vapauttaminen. Meillä on toinen puoli, joka voi olla sidottu. Toinen puoli, joka voi olla tämä vapaa. Ja tässä on näitä kirjallisuutta, jotka minä olen todennut hyväksi. Mä en kaikkia kirjoja suosittele lukemaan näistä asioista. En todellakaan, koska tämä on niin valtava. Tämä on niin valtava alue. Ja sitä käytetään mun mielestä myöskin paljon väärin, sitä aluetta. Me ei sodita mitään henkivaltoja vastaan, vaan Jeesus on jo voittanut. Jeesus on isän oikealla puolella ja hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Mulla on yksi tilanne on semmoinen ollut, joka nuori tuli pyytämään minulta apua siihen, että kun hän menee tuonne Tähtitornin mäelle ja he siellä sotivat henkivaltoja vastaan. Mä sanoin, no miten te sen teette? Hän sanoi, että me ollaan siellä piirissä miehinä ja sitten kun oikein kova tilanne tulee, niin meille tulee erektio. Ja sitten me saadaan ottaa käteemme. Tällaistakin on täällä näin. Että tulkoon sekin nyt sanotuksi, minä olen ollut monenlaisissa tilanteissa. Sen takia olen äärettömän tarkka. Tämä kirje, joka minulla on, tämä pintaa syvemmälle, askel askelta ohjeet tehokkaaseen palvelutyön, sisäisen paranemisen ja vapauttamisen alueelle. Tässä on kunnioitetut ihmiset, joita minä kunnioitan elämäntyössään. Tämä Elisabeth ja Albert Taylor, ne olleet lähetystyössä ja vieläkin tekevät heidän poikansa jatkaa lähetystyötä. Ja he ovat tehneet tämän kirjasen ja kirjoittaneet ja me ollaan oltu heidän kursseillaan.
tässä asiassa. Ja se on rauhallista toimintaa ja se on hyvin tervettä toimintaa, että minä suosittelen. Jos näitä alueita, näitä koulutuksia, vaikka missä minä olen käynyt haistelemassa ilmapiiriä, on monenlaista, pannaan välillä arkkuja, pannaan välillä sinne. Minä olen hyvin tarkka tässä asiassa, tosi tarkka. Minä tiedän, että Jumala itse opettaa minua. Ja sen takia, kun lähdetään tälle alueelle, niin meidän täytyy tietää myöskin se hierarkia ja se asia, miten me lähdemme taistelemaan. Me taistelemme saatanaa vastaan. Koska saatana on annettu tähän aikakauteen ja sille on määrä aikansa ja määrä hetkensä, mutta sitten on riivaajia, demoneja ja kaikkia muita henkivaltoja, niitä vastaan meillä on taistelu. Jumala taistelee ja minä uskon, että jos minä joka paikassa näen saatanan vaan, niin se ei ole oikein. Minä uskon, että semmoiset Jumalan suuret apostolit joutuvat kohtaamaan sen, eikä se tämmöisen pieneen tekijä nyt. Saatana tulee kyllä, se lähettää demoninsa mieluun paikalle, koska se on luotu olento. Muistakaa se. Se ei voi olla joka paikassa yhtä aikaa. Ja sen takia sillä on niin kuin aikansa ja määränsä. No taivaalliset, eli tässä sanotaan, että Jumalan moninainen viisaus seurakunnan kautta tulisi taivaallisten hallitusten valtojen tietoon. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan. Valtoja vastaan tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Nämä hallitsevat useita kokonaisia alueita, valtoja ei ajeta ulos, ne syrjäytetään esirukouksen voimalla. Ja siitä on esimerkkinä Uganda, Ghana ja Berliinin muuri ja kaikki nämä suuret maat, jotka ovat esirukouksen voimalla me syydet. Mitä enemmän esirukousta on perheesi puolesta, mitä enemmän esirukousta on sinun alueesi puolesta, niin sitä enemmän tapahtuu. Jumala opetti meille tätä ensimmäisenä, miten niin kun, alat rukoilemaan meidän kylällä, sillä mun mieheni kotikylässä, siihen pienen tien pätkälle tuli kapakka. Ja se kapakka tietysti koko sen kylän paapat sinne, kun rollaattorilla ne meni sinne ja milläkin päivänä, kun sinne piti päästä. Ja meitä rupesi kauheasti ärsyttämään. Hengessä! Tämä ei oikein. Tämä ryöstää mummolta ja ryöstää lapsilta ja perheiltä, suvulta. Tämä on riistäjä tässä paikassa. Tämän kylän riistäjä. Pienen kylän. Pienen kyläpahassa. Ja me aina pysäytettiin auto tai hiljennettiin ainakin siihen ja nostettiin käsi ylös sen, että Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tämä vesi tässä kaivossa ei menesty. Tämä loppu. Ja me tehtiin tosi kauan aikaa ja tiedättekö, se kapakka ei menestynyt. Ja mitä siihen tapahtui? Siihen tuli uudet omistajat, ne yritti sitä, oli isot kangas, niin mä sanoin se isot. Ilmoitukset ja hyvät haastattelut, että nyt näin aloitetaan ja tämmöinen suunnitelma on näin. Ja olutta silloin ja olutta tällöin ja laulua tuolloin. Ja ei mä nyt tähän mene vielä hullummaksi vaan. Sitten me jatkettiin, että Jumala, teet tämä sun kirkkautesi paikaksi. Tiedättekö, mitä siihen tapahtui? Siihen sekään ei menestynyt. Siihen muutti Sysmästä eräs sisar, joka alkoi pitämään lähetyspiiriä siihen. Tämän kautta Jumala opetti ja näytti, että mitä voi tapahtua esirukouksen voimasta. Käytetään sitä. Näet epäkohtia täällä. Ei sun tarvitse lähteä pyörimään eikä hyörimään. Kyllä minä olen 7 kertaa kulkenut jonkun ympäri ja olen kyllä 80 kertaakin kulkenut, mutta niistä maksaa. Mutta ollaan sitoutuneita ja uskollisia. Siitä Jumala maksaa enemmän. On tehnyt paljon virheitä, tosi paljon, mutta niistä opitaan. Ja sen takia niin kuin tämä demoni-alue, jota käydään nyt tässä läpi, niin se on sellainen alue, että siitä en tiedä. Minä puhun nyt niin kuin Jumala on antanut mulle puhuttavaksi. Olen rohkea, joo. Sain sanankin tänä aamuna siitä. Amen.
Että, ja tämä on oma elämääni. Minä puhun omasta elämästäni, mitä Jumala on mulle tehnyt ja meidän mun kautta. En voi mistään muusta puhua. Jumalan moninainen viisaus seurakunnan kautta tulisi taivaallisten hallitusten ja valtojen tietoon. Kohta näiden päivien ja ahdistusten jälkeen kuu pimenee, eikä kuu anna valoa. Aurinko pimenee, eikä kuu anna valoa. Ja tähdet taivalta putoavat, taivaiden voimat järkkyvät. Tätä kohti me ollaan menossa. Ja sen takia meidän valloitusretkemme täytyy olla sitä, että me uskomme siihen, että Jumala vielä voi. Miten sinä voit rukoilla jonkun puolesta, jos et usko siihen? Se ei tarkoita mitään uskon teologia. Mä en puhu mistään uskon teologista, että usko. En puhu siitä. Halvaantuneen puolesta toiset toivat hänet. Niillä oli uskoa enemmän. Ja sitten oli sillä sadanpään miehellä, hänellä oli usko, että sano sana Jeesus, niin palvelijasi paranee. Meidän täytyy kuunnella sitä, millä aalto pitää, mikä on se asia, yhteys siinä ja muuta. Maailman valtiot vaikuttavat koko maailmaan juutalaiset erityisasemassa hyökkäyksen kohteena. Ja on vain yksi paholainen saatana, joka kreikkaksi sanotaan satanas, eli vastustaja, se joka vastustaa, se on diabolos, syyttäjä, palettelija. Jeesus sanoi saatana olevan varas, joka on tullut varastamaan, tappamaan ja tuomaan. Ja miten se tekee tätä? Se tekee toisten kautta tätä näin. Lähettää näitä lähettiläitä. Varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan, tuomaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläinen elämä. Ja yltäkylläisyys. Saatana on tämän ajan ruhtinas, tämän ajan Jumala. Silloin kun minä tulin 81 vuonna uskoon, niin minä ensimmäiseen raamattu tunnille menin tuolla Balderin salilla. Ja tiedättekö, minä ajattelin ensimmäisenä, kun menin sinne, kun siellä puhuttiin Luciferin hierarkiasta. Mä ajattelin, onko tämä uskoelämä näin vaikeaa? Pitääkö minun ensin tehdä Luciferin hierarkia? Minä haluan tehdä Jumalan hierarkia. Ja mä en mennyt sinne, mutta nyt kun olette täysin oppineeksi tulleet, ja olette täysi-ikäiseksi olette tulleet, sanoo sana, nyt minä ymmärrän, mitä se oli. Että silläkin on oma hierarkiassa. Mutta meidän täytyy antaa maitoruokaa tarvitseville, ja sitten taas muistaa se, että nämä ei ole kaikille. Ei me voida raamattukin kieltää, että älköön olko äsken kääntynyt, ettei joutuisi perkeleen paulaan. Ollaan kuuliaiselle sanalle, mihin tehtävään, mitäkin. Se on äärettömän tärkeää. Ja vanhan testamentin ja uuden testamentin kohtaamisissa Job, Jeesus ja Pietari joutuvat kohtaamaan tämän saatanan itsensä, niin kuin Jeesuskin siellä vuorella, kun hän rukoili. Ja Pietarille Jeesus sanoi, että väisty saatana, sillä sinä et tahdo sitä, mikä Jumala on, vaan se, mikä on ihteesi. On aika kovasti sanottu, jos ajatellaan. Mutta silloin oli se vaihe, kun Jeesus itse taisteli tässä tilanteessa. Mutta Jeesus aina sanoi riivaajille, ja silloin se kohtasi saatana, se sanoi saatanalle, että väisty, ja riivaajat se ajoi ulos. Ja demonit se ajoi ulos. Kattokaapas vaan Raamatusta tätä eroa. Miksi tarvitaan henkierottamisen lahja? Koska taistelu on totuuden hengen ja valheiden välillä. Sielun vihollinen on ärjyvä leijona. Ja se on hampaaton. Ääni on hirvittävän suuri. Mutta ei ole hampaita raadella. Näin sinä voit ajatella. Tai karhu on kuin pieni nallikarhu. Se ei voi enää sulle tehdä mitään. Valheen kuva, joka tässä ajassa vaikuttaa kaikkein eniten, on henkisyys ja hengellisyyden välillä. Nyt on kaikenlaisia henkisyyden alueita, joita omistetaan. On henkisyysmessuja. On henkisyyden puolelta on myöskin luentoja.
mindfulness on nyt tosi kovaa tällä hetkellä ja se menee tosi, tosi syvällä. Ole tarkkana, missä sinä liikut, mitä sä otat vastaan. Tosi tarkkana kannattaa olla. Ja yhä enemmän tämä henkisyys tulee, ei hengellisyys, vaan henkisyys tulee suosituksi. Se on kouluissa menossa, se on joka puolella, se on havaittavissa, koska henkisyyden ihminen etsii tässä ajassa valtavasti. Ja nyt meidän pitäisi nämä ylikypsät kaapata seurakuntaan. Ottaa ne on kohta ylikypsiä, koska ne etsii. Ne etsii jotakin voimaa itselleen, joka voisi heidät vapauttaa, mutta etsii vääristä lähteistä. On äiti ammaa, on sitä ja tätä, on joogaa ja mennään yhä syvemmälle näissä asioissa. Koska ne mielen alueella tuottaa vääriä oppeja. Ennustaminen on usein lahja tietäjä hengeltä. Tunne elämän alueella negatiivisuutta vahvistamaan, ajatelkaa mitä synnin tilalle tulee, aletaan vahvistamaan sitä negaatiota. Eikä tarvitse tunnustaa syntiä synniksi. Ei tarvitse parannusta enää tehdä. Yritetään omatunto turruttaa. Silloin kun omatunto ei puhu, ei voi mitään tehdä. Silloin pitää olla aika huolissaan. Tosi huolissaan pitää olla silloin. Määrätyn rajan ylittävä synti on kapinaa Jumalaa vastaan, silloin meistä tulee saatanan valtakunnan ystäviä. Aina jos sä oot ystävä sen vihollisen kanssa, niin se alkaa käyttämään sua. Jos sä aina kapinoit Jumalaa vastaan, syytät Jumalaa tekemisestä, että se on sen syy ja sen tämä näin, ja kuuntelet myös maailmaa, joka syyttää, niin silloin sä tulet ystäväksen ja ystävä kutsuu sua aina pois. Kauemmaksi Jumalasta, aina vaan kauemmaksi. Sitten kohta enää sanaa maistu, ei rukous maistu, ei seurakunta maistu, ei maistu mikään. Ja niin me aletaan luopumaan. Haavoittavat tapahtumat, raiskaukset, mies, naisivio, kosto. Tänä päivänä saa olla vihainen, ylivihainen. On kuulla sotia, värikuulla sotia. Ruokitaan jotakin sellaista, joka ylläpitää sitä. Ja niin edelleen. Meillä on henki, sielu ja ruumis, sanoi tessalonilaiskirje. Mutta itse rauha Jumala pyhittäköön teidät kokonansa, säilyköön koko teidän henkenne, sielun ja ruumine nuhteettomana meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen. Eikö sana sano näin? Nuhteettomana säilyy. Kuka voi meistä sanoa, että minä olen 100-prosenttisesti Jumalan? Minun henkeni on 100-prosenttisesti Jumala. En ainakaan minä voi sanoa. Minulla on jatkuva joillakin alueilla taistelu. Ja tässä on tämä taistelu. Jos otetaan nämä ympyrät, jotka mä olen tähän laittanut, niin sinne jää harmaa alue, semmoinen kolmio tulee, kun jokainen alue, sielun, ruumen ja hengen alue, koskettaa. Ja se voi olla se hämärä alue siellä, jota ei olekaan luovutettu Jumalalle kokonaan. Jossa rotat temmeltää, joka ruokkii, se ovi auki, jos sinulla on, niin siitä ovesta tulee sisälle. Minä puhun edelleenkin enemmän traumaattisen ihmisen kokemuksista. Hallitsevat, hyväksikäyttävät tai manipuloivat ihmissuhteet. Toisen ihmisen väärä hallitseminen tai kontrolli on syntiä. Tällainen jatkuva hallitseminen saattaa päästää demonit hallinnan alaisena olevaa henkilöä tai aiheuttaa demonisen ilmestymisen hallitsevassa henkilössä. Tämä alue, joka on hengen alue, ja siellä käydään suurin taistelu. Siellä käydään se taistelu, jossa on epäjumalan palvelus, noituus, kiroukset ja siellä on ne hengelliset sisäänpääsyreitit. Toinen on tämä luonnolliset sisäänpääsyreitit, jotka on ruumiissa, onnettomuudet ja sitten sodat.
Tai sitten, että sinä tietoisesti lähdet kapinoimaan Jumalaa ja vastaan ja sinä alat kiinnostumaan pornosta ja pornosta sitten tuleekin addiktio ja sitten sinä olet päästänyt jo kaiken sisään. Näin se vaan menee. Sielussa voi olla hylkäämisen, trauman tai hyväksikäytön kautta tulevia portteja, ovia. Sisäinen parantuminen on siis erittäin tärkeä asia, että tunnistetaan nämä ovet ja portit. Demonien tunnusmerkkejä, ruumiittomia, joilla on ruumiin tarve. Tahto käyttää päätöksentekoon ja toimii. Tämä alue, josta minä nyt puhun teille, niin siinä on todella paljon sellaisia alueita, jotka voivat demonisoitua. Jeesus sanoi, että nyt siellä vuorella on suuri sikalautailu ja pyysivät häntä, että hän antaisi heille luvan mennä sikoihin. Siis eikö ne osaa puhua? Kyllä. Niillä on itsetietoisuus. Jeesus kysyi, mikä sun nimesi on. Niillä voi olla nimi. Niillä voi olla älyä. Niillä on sellaista tietoa, jota ei ole saaneet luonnollisesti. Kyky puhua. Kolme ensimmäistä evankeliumia puhuvat monia esimerkkejä tästä. Esimerkiksi se tietäjänainen, joka kulki Jeesuksen perässä. Eikö moni meistä olisi ajatellut, että sehän on uskova ihminen. Hyvä, että se kulkee Paavalista puhumassa, että tämä julistaa teille Jumalan sanaa. Ja eikö se olisi ihan hyvä juttu ollut? Mutta Paavali rupesi ärsyttämään, siinä oli se tietäjähenki. Että se, miten me tarvitaan todella henkierottamisen lahjaa. Riivaajat etsivät esineitä ja paikkoja esineissä, kuten epäjumalissa. Minun ensimmäinen kokemus oli näistä riivaajista seuraavanlainen. Minä olin ollut uskossa, tulin 81 vuonna uskoon ja sitten kun aina sanottiin, että kun sä tulet uskoon, niin sä tulet hulluksi, sä hurahat. Minulla oli semmoinen kuva, että varsinkin jos sinä tulet vielä helluntaipiirissä, niin sitten sä oot oikein. Nyt sä oot hurahtanut hulluksi. Ja minä ajattelin, että hulluna on parempi, tämmöisenä hulluna on parempi olla kuin tuota siinä maailmassa, josta minä tulin. Koska oli epätoivoa täynnä. Että tämä on parempi vaihtoehto. Ja sitten mä aina ajattelin, kun minä luin Raamattua meidän, meillä oli silloin takkahuone ja siinä takkahuoneessa mä luin Raamattua. Mä ajattelin, kun joku kuiskaa mun ääntä, niin mikä ihme täällä on? Sitten mä ajattelin, että se on varmaan sitä hurahtamista. Ja sitten kun mun mies oli matkoilla, mä pyysin rukouspiirin sinne, että voisiko tulla jo siunaamaan meidän kodin. Ja sitten me alettiin siinä rukoilemaan siinä, niin se yksi vanha mummo sanoi, että hei, muuten täällä on riivaaja henki. Missä se täällä oikein asuu? Katteli ympärille ja sanoi, mikä taulu sulla tuo oikein tuolla on? Meillä oli semmoinen intiaani reservaatista tuotu aitoustodistuksella todistettu totemitaulu. Se piti olla aito. Me oltiin Kanadassa käyty häämatkalla ja sieltä me tuotiin se totemitaulu. Sanoin, että tuossa se asuu. Mistä sinä olet tuo ostanut? Niin sitten mä kerroin sen tarinan, että sieltähän se on ostettu. Sitten nyt se pitäisi hävittää. Että silloin lupa, että mitä se on täällä aiheuttanut, se kysyi. No mistä kun mä kuulin semmoisen äänen, että mä ajattelin, että mä olen hulluksi tulosta, kun sanotaan, että uskon, että tuot hulluksi. No sanoin, kyllä se kohta hulluksi olisi tullutkin. Ja sanoin, nyt se pitää ottaa pois noista kehyksistä ja meidän täytyy polttaa se. Sitten meidän se ajattelin, että se on miehenkin, että okei, no minä selitän jotenkin, antaa mennä vaan. Ja niin se otettiin kehyksestä pois, sytytettiin takkaan, tuli. Ja alkaa semmoinen pieni, ohuempi kuin tämä näin, semmoinen läpi, te tiedät, se läpinäkyvä pergamentti, semmoinen. Niin se pantiin siihen tulen päälle, niin se ei palannut. Lieskat vaan meni ohi siitä näin vaan. Se sanoi, että nyt tarvitaan öljyä, että onpas tässä voimat, nyt tarvitaan öljyä. Ja se kaato öljyä siihen. Sitten on kuullut ihan mieletön ääni. Ja sitten se palo pois. Se oli mulle ensimmäinen kosketus ja Jumalan varoitus siitä, että mitä on olemassa.
Sen takia tarkista kotisi, minkälaisia esineitä sinä kannat, mistä sinä tuot niitä. Yksistään, jos sinä menet vieraaseen, esimerkiksi jos sinä menet moskeijaan, sinä joudut riisumaan kenkäsi. Silloin sinä olet jo tehnyt päätöksen. Mitä Moosekselle sanot? Riisu, kengät, se on sun pyhämä. Silloin sinä alistut niiden henkien alaisuuteen siellä. Mä en käy ulkomailla missään temppeleissä. En todellakaan mene, jos ei Jumala lähetä minua sinne. Ja samaten en osta korujakaan. Mun mies toi meille yhden korun, osti tuolta Hongkongista. Ja mä ihmettelin, että mikä kerta kaikkiaan tässä niin kuin oikein on tässä. Ja onneksi se mies oli sen siellä Hongkongissa. Sanoi, että hän ei saanut nukuttua koko yön, mikä täällä on. Hän rupesi tarkistamaan sitä. Niin tiedättekö, se henki oli siinä. Mä sanoin, että tuo sun pitää hävittää, että sä et sitä minkään kotimaa vie. Hävitä tuo. Ja hän meni yöllä sinne. Ja sisältä tuli semmoista valkoista ainetta, kun hän sen rikkoi siihen. Ja niin hän nukkui kuin pienlapsen jälkeen. Sen koomi hän ei ole mitään ostanut, semmoista, joka on epäilyttävää. Ja tiedän yhden henkilön, joka osti kirpputorilta tällaisen teekannun. Ja hän ihmetteli, että kun kotona alkoi tapahtumaan kummallisia asioita, tässä teekannussa oli povattu teelehdistä. Älä osta ihan kaikkea, niin kun tiedät, mitä on. Olen varma siitä, mitä kannat kotisi. Demonien tunnuskuvia. Näitä tunnusmerkkejä. Demonisilla voimilla on oltava ovi elämään ennen kuin ne voivat vaikuttaa ihmiseen. Efesolaiskirje 4.27 sanoo näin. Ja koska esimerkiksi traumaattinen tapahtuma, josta esimerkiksi pelko on tullut ja jäänyt hallitsevaksi osaksi ihmistä. Tällainen traumapelko. Minä puhun suoraan itsestäni, niin te ymmärrätte. Minun ei tarvitse ottaa kenestäkään esimerkkiä. Minut on lapsena raiskattu ja sen takia minä olen joutunut käymään tämän pitkän seksuaaliterapian itselleni. Ja minä kiitän Jumalaa, että Jumala johdatti minulle semmoisen seksuaaliterapeutin, joka oli uskovainen ensinnäkin. Ja sitten toinen asia oli se, että hän sanoi minulle, että Jumala on puhunut hänelle, että hän käsitteleekin sinun asioitasi toisella tavalla, kun kuuluu tähän tehtäväpiiriin. Jumala on ihmeellinen, hän johdattaa. Hän on todella ihmeellinen. Ja se herätti minulle luottamusta, että nyt minä voin käsitellä tämän asian. Ja koska tämmöisessä tilanteessa, kun lapsena on tehty sulle seksuaalista väkivaltaa, niin sä poistut. Että sä jaksat ja voit sen tilanteen. Niin sun syntyy sellainen sisäinen traumalogia. Eli sinä alat, sinulle tulee semmoinen poistuvistie ja siihen käytetään diffosinaatiota, sellaista sanaa. Ja tämmöisessä osa-alueessa voi demonit olla. Viime vuonna tai 2 vuotta sitten, jos haluatte enemmän lukea tai tutkia tästä asiasta, niin ACC-konferenssissa oli tämmöinen traumaprofessori, joka luennoi tästä alueesta seurakunnan sisäisistä traumoista, jossa voi demonit olla. No ei se ole sen kummempaa, hoidetaan se asia pois siitä päiväjärjestyksestä ja sen jälkeen siirrytään siihen persoonaan. Sun mielessä on ikään kuin sen trauman takia jakaantunut kahtia. Ja se tarkoittaa sitä, se jakaantuminen kahtia, että ei olisi se lapsi selvinnyt hengissä. Se ei olisi selvinnyt hengissä. Se olisi joko mielisairastuus siitä. Se keksii tällaisia keinoja, että se kykenee ja pystyy elämään. Ja niiden tehtävä olla paikalla niin kauan, kun niillä on tehtävä, sen jälkeen ne saa mennä. Meidän pitää oppia tunnistamaan tämä alue kokonaan myöskin.
Mutta sellaisia ovia ovat vihaa, syvä katkeruus. Mä tiedän yhden ihmisen, joka vaikka oli uskoon tullut, oli niin katkeruutta täynnä, että tästä, että hän janos vaan kostoa niille, jotka on tehneet. No, se ovi on täysin levällään sinne. Saat sitä, mitä tilaat. Saat ne henget sisäs, jos et pääse, halua luopua siitä. Ja pyytää, anteeksi antaminen on tosi tärkeä asia, se on valtavan tärkeä asia. Anteeksi antaminen ei ole tunne, vaan se on tahdon päätös. Minä tahdon antaa. Tunne on kuin junavaunu, se voi vielä jossain vaiheessa tulla siihen asemalle, mutta juna on tahto. Ja tunne on siellä perässä jossakin. Tämä on tahdon päätös, että minä pääsen irti niistä, että minä en edusta sitä, enkä mä suljen oven läms siltä asialta ja sen jälkeen minä alan vapautumaan ja parantumaan niistä asioista. Kapina, noituus, taikuus, nämä on ihan selviä, jos ajatellaan Saulin elämä, lukekaa Saulin elämässä, miten Saulin elämässä hänen ympärillään olevat asiat lähti venemään. Saulin syndroomasta on kirjoittanut, mä laitan tähän kirjan, isän sydänkirjan, se on siinä alussa McLanin kirja, joka on ollut mulle tosi tärkeä kirja. Hän puhuu punaisten lyhdykkyjen alla olevasta työstä, jossa hän teki työtä näiden raiskattujen ja hyväksikäytettyjen ihmisten keskuudessa. Ja siellä hän puhui myös tästä Saulin syndroomasta, miten se alkaa demonisoitumaan, mikä on se loppu, että hän meni noelta kysymään sitä tietoa. Ja me tiedämme, miten Saulille kävi. New Age-opetus vahvistuu, enkelikokemukset, yhteys kuoleman kanssa, tietyt taistelulajit. Ja nämä enkelikokemukset New Ageissa on tärkeää saada henkiopas enkeli. Se on nyt henkiopas tänä päivänä enkeli. Sulla on oma enkeli. Sulla on Rafael-enkelö, sulla on niitä Raamatun enkeleitä siellä. Minä olen erässä tilanteessa, en ole näihin todellakaan hakeutunut, vain koin, että Jumala on näitä vaan niin kuin antanut ja näyttänyt mulle. Toisessa kaupungissa mut kutsuttiin auttamaan yhtä henkilöä, joka oli itsemurha partaalla, ja kun mä menin sinne kotiin, minä heti näin, että ahaa, tuossa on marmoripöytä ja siinä on kristallit, ai jaa. Tää on tätä New Agea. Ja kun menin sinne kotiin, mä ajattelin, no toi ensimmäisenä mun pitää sanoa, pyhänkin koko ajan sanoi, että älä puhu. Ja mä ajattelin, no toi on tärkein asia. Tuossa on kaikki niin kuin tämän ihmisen juuret ja se henki, joka sieltä tulee ja se saa ihmisen kuolemanhaluja ja kaikkea muuta. Ja mä en saanut puhua, mutta mä menin sen pöydän ääreen, mä laitoin käteni siihen. Hän meni keittämään kahvia ja jälleen minä mielessä sanoin, että Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maanvuotessa vedessä kaikki henkivallat, jotka on vaikuttaneet tästä ulos, on sidottu tähän pöytään ja niiden vaikutukset eivät voi tulla ulos. Ja sitten jatkettiin. Ei päästy pitkälle, ei todellakaan asioin syvyksi ei päästy, mutta sitten puhelin soi kotona. Tämä ihminen soittaa, että tiedät sä, missä minä olen. Mä sanoin, no eihän minä voi tiedä, kotona kai. Sanoin, että ei, kun hän on terveyskeskuksessa, että se marmoripöytä kaatui ja halkesi kahtia ja siellä tuli hänen jalkansa päälle. Hän on tikkauttamassa sitä jalkaansa. Ja tiedättekö, Jumala sanoi mulle, että jos minä olisin sanonut hänelle suoraan, meillä olisi tullut väittely. Hän olisi voinut väittelemään sitä omasta oikeassa olemisesta. Mutta nyt hän vapautui täysin. Ja luopui kaikista niistä siteistä, joita hänellä oli. Sen takia on tärkeää, että me tunnistetaan, miten Jumala haluaa kuunnella sitä, mitä Jumalan pyhä henki tekee. Mediat on nykyisin tiedon välittäjiä ja demonit on henkioppaina. Se on nyt tätä aikaa. Ja sitten erityisesti nämä uskonnot, hinduismi, islam on henkivalta, sanon minä. Buddhismi ynnä muut, ne ovat henkivaltoja. Silloin kun minä olin Intiassa 2 viikon rukousmatkalla,
niin Jumala todella opetti tosi paljon. Todella opetti siellä, mitä tämä on. Painostuksia, linnakkeiden murtaminen, vaikka me vaellammekin lihassa, emme kuitenkaan lihan mukaan sodi. Sillä meidän sota-asemme eivät ole lihalliset, vaan ne ovat voimaiset Jumalan edessä hajottamaan maan linnoituksia. Me hajotamme maan järjen päätä jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemusta vastaan, ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Meidän aikaisemmin ajattelin, että linnakkeet ovat näitä demonisoituja asioita. Mutta sitten kun mä luin tämän David Wilkersonin kirjasta tämän asian, että linnakkeet eivät ole riivattuna olemista, sana linnoitus kreikaksi pitää lujasti kiinni näkemyksestä. Linnoitus on mieleen lujasti istutettu syytös, semmoinen pinttynyt ajatus. Jos musta on koko elämässä, että sinusta ei ole mihinkään, sinusta ei ole mihinkään, sinusta ei ole mihinkään, niin se pinttynyt ajatusrakelma seuraa ja seuraa ja seuraa minua. Minun pitää heittää ulos, minun pitää päästä siitä linnutuksesta pois. Mutta joskus meillä on sellainen tunne, että kun vankilaovet on auki meille, niin kuin Jumalan sanassa on vankilaovet avannut, niin sitten me nähdään se henkilö siellä, joka on meidät laittanut vankilaan, eikä me uskalleta kuitenkaan tulla ulos sieltä vankilasta. Tässä on tämmöisestä tilanteesta kysymys. Meidän pitää kokonaan vapautua, mielemmekin vapautua, koko olemuksemme vapautua siitä tunteesta, siitä tiedosta, ajatussyytöksestä, joka meitä ajaa takaa. Henkivallat ovat lihan teot, ne painostavat synnilliseen elämään, mutta ne eivät ole riivausta. Näitä ovat kiusaukset ja houkutukset, niin kuin Jaakobin kirja, ensimmäinen luku, kokonaan puhuu näistä. Silloin kun synti tulee raskaaksi, niin silloin ensin kiusaus tulee ja sitten synti tulee raskaaksi ja niin poispäin. Painostuksia ovat myös orjuttavat tavat, jotka yllyttävät syntiä, jotka tulevat ihmisen elämästä, omaa elämähistoriasta. Sen takia me ei kaikkialla nähdä niitä henkivaltoja riivauksia. Nimitys paha hengen vaivaama on oikeampi kuin paha hengen valtaama on harhaanjohtava. Ihminen ei voi olla kokonaan paha hengen valtaamana. En ole yhtään ihmistä nähnyt vielä sellaista, mutta osa-alueessa voi olla, että painostus on niin suuri niihin asioihin, että ihminen joutuu tuskatilaan ja sen jälkeen hän on sen painostuksen, alkaa uskomaan sitä painostusta. Pimeys ei poistu huutamalla, vaan sytyttämällä valot sydämeen. Meidän ei tarvitse 7 x 70 x polkea jalkaan ja sanoa, että Jeesuksen nimessä lähet, Jeesuksen nimessä lähet. Tämä henkilö. Mä en ole kenenkään kuullut niin isällistä, niin rauhallista ihmistä, joka isän hahmollaan sanoo vaan sanan ja ihminen vapautuu. Aivan ihana persoonallisuus. Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Aina on se Jumalan sana. Se on se meidän keskuksemme. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä. Auktoriteetti ei ole rukoilijan, vaan Herran, jolle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Sanan kautta omistat auktoriteetti. Ja silloin, kun ensimmäisen kerran minä olen jonkun henkilön tai meidän ryhmänä henkilön vapautettiin, tapahtui jälleen siellä kahvilassa. Se, kun mä sanoin, että me edellisenä kerralla täytettiin pyhällä hengellä, otettiin ja kaikki armolahjat, niin seuraavaan tilanteeseen lauantai-yöhön tuli sitten eräs henkilö, että hänessä on henkivalta. Ja Jumala on sanonut, että te voitte vapauttaa hänet. No me sanottiin, että 4 jälkeen rukoillaan näistä asioiden puolesta. Ja hän oli vielä 6 aikaan siellä, että Jumala haluaisi opettaa teitä, mutta te ette tahdo. Me sanottiin, että ei se siitä, me ei tiedetä mitä tehdään. Ei me tiedetä. Ei me ole koskaan niin kuin ollut tämmöisessä tilanteessa. Ja sitten kysyttiin, no mistä sinä päättelet, että sinulla on jotain? Se me ymmärrettiin kysyä. No sanotaan, kun hän on lukenut buddhismia ja hän on leninismia ja hän on kaiken sortin jumalia, epäjumalia etsinyt.
No sitten me tiedettiin, no voi olla, no sitten me oltiin tosi tunnollisia. Meillä oli Herran siunaukset, Isä meidän rukoukset ja Jumalan sota-asut ja sanaa ja kaikkea mahdollista meillä oli niin kuin valmistautunut. Sitten siinä oli yksi henkilö, joka oli mieshenkilö, että sinulla on se auktoriteetti, sanot, sinä sanot ja me vaan täältä rukoillaan. Me oli tosi niin kuin, haluttiin olla niin kuin vilpittömiä, me oltiin vilpittömiä todella siinä asiassa ja tahdottiin kuitenkin. Sitten kun me alettiin rukoilemaan sen ihmisen puolesta, niin tiedättekö yhtäkkiä tämä ihminen leijailee ilmassa, nousee ilmaan Buddha-asennossa. No, olisi vähän kyllä säikäyttänyt. Ja vähän säikäyttikin. Et mitä me tehdään? No mutta kun ne vapautuksen sanat sanottiin sille ihmiselle, niin siitä tuli ihan Jeesuksen Kristus, me nähtiin kuka se on. Että sinä lähdet ja ajettiin syvyyteen. Tässä onkin ne sanat. Elikkä se oma valmistautuminen, sanan tuntemus, Jeesuksen veren voima ja rukoile huutamatta, keskity Jeesuksen, ei demoneihin, ole luja, mutta rauhallinen, tutki hengellisesti, sillä pyhä henki tutkii kaiken. Henget ovat alamaisia, älä pelästy, jos tulee oksennusta, vapinaa tai tajuttomuuden kaltaista tilaa. Sitä oli Raamatussa. Mutta älä anna hengen manifestoida vapautettavaa, riehua tai lyötä tai vahingoittaa. Sulla on se auktoriteetti. Sen ei tarvitse lähteä riehumaan, sen ei tarvitse vahingoittaa sitä ihmistä. Sillä ei ole lupa vahingoittaa. Käske jokaista henkeä erikseen lähtemään menemään aution paikkaan palaamatta takaisin. Ja näin mekin tehtiin Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja maanvuotensa veressä menette aution paikkaan tai sitten Jeesuksen luokse. Toiset käyttää sitä. Ja niin tämä ihminen vapautui ja silloin me ymmärrettiin, että tämmöinenkin alue on olemassa. Ja seuraava henkivalta hänessä oli, niin oli semmoinen viettelijän henki, jonka nimi oli Venus. Miten ihminen osaakin mennä semmoiseen tilaan. Mutta se oli ihan todellisuutta. Auktoriteetti ei ole sinun vaan Jeesuksen Kristuksen antama. Muista sana, ole sana auktoriteetin alla. Koska Jumala sanoi, että Herra, riivaajatkin ovat meille alamaisia sinun nimesi tähden. Silloin hän sanoi heille, minä näin saatanan lankeana taivaasta niin kuin salaman. Kysy mielessä, kenelle minä olen vastuussa. Muista aina se vastuu. Sä oot Jumalan sana edessä ja Jumala olet vastuussa kaikesta. Eikä tarvitse etsiä näitä. Ei meidän tarvitse lähteä etsimään niitä. Jos Jumala johdattaa sun etees, niin ole vaan valmis. Se, jos me lähdetään etsimään erityisesti näitä, me ollaan jälleen jossakin semmoisella polulla, että ei kuulu meille. Tutki kutsumustasi ja tutki myöskin, tiedosta se, mitä Jumala haluaa tehdä. Varmista paikka, joka on sopiva, poissa uteliailta katsojilta. Tämä on myöskin erittäin tärkeä asia, koska niin kuin Erik Eivalt sanoi mulle, että silloin muistan aina muutamia asioita, jotka on hänellä. Että jos ne on ollut siinä ihmisessä 30 vuotta, niin kyllä ne voi olla muutaman tunnin eteenpäin, että ei sitä heti tarvitse siinä paikassa vapauttaa. Kaikkien ihmisten edessä ja saada ihminen häpeämään omaa olemustaan sitten, kun se seuraavan kerran tulee. Arvatkaa, miten hän häpeää. Se on noloa, kun hän tulee, kun kaikki on ollut kattelemassa, kun jotakin vapautetaan. Sä vaan sidot Jeesuksen Kristuksen nimessä sen hengen vaikutuksen. Ja sen jälkeen viet rauhalliseen paikkaan sen ihmisen ja pyydät, älä tee yksin koskaan sitä, vaan pyydä joku toinen mukaasi. Aina mies miehelle ja nais naiselle. Muistakaa sekin. Jos joku mies on pyytänyt, että minä autan häntä näissä tilanteissa, minulla on aina mun mieheni mukana. Jos hän ei suostu siihen, niin minä en suostu. Se on aina, se on varmaa. Koska ei meidän tarvitse mennä semmoiselle alueelle, joka on Jumalan sana vastaan. Jos kaksittain toinen rukoilee ja toinen on auttettu, ettei kumpikin huuda siinä purkkuskorvalla sille ihmiselle ja poje jalkaa. Vaan sitä, että se yksi tekee sitä.
jolla on se auktoriteetti. Ja toinen voi sitten lukea vaikka Jumalan sanaa siinä, koska Jumalan sana ja veren, esimerkiksi kolossalaiskirjettä, efesolaiskirjettä kun lukee, tai sitten näitä kiitospsalmeja, toinen lukee ääneen siinä, niin se henki ei kestä sitä, se ei kestä kerta kaikkiaan sitä. Se ilmi antaa itsensä, se vaivaantuu. Eihän se Jumalan sana kestä kuulla. Et loppujen lopuksi on hirveän yksinkertaista. Varmista paikka todellakin ja kunnioittava kohtelu vapautettavalle. Ei tarvii, jos ihmisessä on henkivaltia tosi paljon, ei tarvii sinä iltana yrittää. Kyllä minäkin muistan, kun ollaan alussa tehty ne 5 tuntia kerta kaikki. Sitten kun Jumala sanoo, ei, hyvänä aikaisen, mitä te näännytätte toisen ja näännytätte itsenne. Jatkakaa. Antakaa sieluhoitoa välillä ja jatkakaa. Niin se vaan menee. Niin mä puhun jälleen tästä omaa kohtaisesta itsestäni, miten Jumala voi. Minä en voi puhua kenestäkään toisista, enkä ottaa toisten esimerkkejä. Minä asetan nämä arvioitavaksi kaikille. Jumala opettaa jokaista kättä pidän, jokaisen persoonallisuuden kautta ja jokaisen ihmisen olemuksen taustan kautta. Jumala opettaa. Henkilö oma historia, mitä, miten ja missä sinä olet ollut, mitä sinä olet saanut. Ja sitten kysyä ihmisen mielestä, mitä mielessä liikkuu, erottaa valheet pois siitä. Mikä on todella valehtelua. Kuuntele yleensä vapautettava sanoa, että häntä ei uskota. Kysy, minkä takia ei uskota. Onko se vihollinen, joka sanoo, vai onko se ihmisen oma mieli, joka sanoo. Erota psyykkinen, fyysinen ja hengellinen. Tämä on tosi tärkeä alue. Minulla oli eräs ystävä, joka yritti puukottaa perheensä ja otti lapsensa panttivangiksi. Ja sen kautta, se on pitkä tarina, lyhennän sen, hän joutui suljetulle osastolle ja minä kävin häntä joka päivä katsomassa. Joka ainut päivä. Hän ei halunnut kyllä nähdä minua, mutta kävin joka päivä katsomassa. Ja kun mä kävin katsomassa siellä, niin henkilökunta rupesi sanomaan mulle, että voisit sä sanoa, milloin sinä tulet tänne. Niin mä sanoin, anteeksi, että minä en ole ajatellutkaan, että ne on jotkut ajat. Että kyllä minä voisin. Ei sen takia, että me lisätään vartioita tänne. Aina kun sä tulet tänne, täällä syntyy hirveä hässäkkä. Minä tiesin, mistä oli kysymys, mutta he eivät tienneet. Se oli taas opetuspaikka, jossa Jumala opetti erottamaan psyykkistä ja fyysistä ja sielun ja mielen ja näitä asioita. Koska 3 eri tavalla voi ihminen olla Jumalan sanan vaikutuksessa. Mulle taas jälleen hyvä, että mä kiitän Jumalaa näistä vanhuskaista ja vanhoista, jotka opettaa. Ja se, että jos seurakunnan jossakin suuremmassa kokouksessa kutsutaan massoittaa ihmisiä eteen, että siellä yksi voi täyttyä pyhällä hengellä, yksi paalla hengellä, yksi muuten vaan olla sielullisesti, noinkin tekee noin, minäkin teen noin. Ihan sieluliikkeestä. Erottaa nämä toisistaan. Mistä on kysymys? Silmät tarkkaile ruumiin kieltä, koska monesti silmät kääntyy nurin päin näillä ja hengitys nopeutuu ja niin poispäin. Pyydä kertomaan, mitä hänen sisimmässään tapahtuu. Siitä, että miten hän kokee oman olemuksensa. Missä on kiputilaa tai jotain tällaista näin, niin sitä kautta voi päästä myös tietämään sitten. Raja demonia alue, kiellä niitä aiheuttamasta vahinkoa autettavalle millään tavalla. Tämä meidän täytyy todellakin tarkasti tehdä. Henget eivät voi lähteä manifestoitumaan. Meillä on alussa, me ei ymmärretty tätä, mutta nyt me ollaan ymmärretty, että me ollaan niin kuin, niillä on tila ja paikka ja niin täytyy poistua. Ne ei lähde puhumaan, ne ei lähde juoksuttamaan meitä, vaan me juoksutetaan ne sinne autiopaikkaan Jeesuksen luokse. Pyydä sanoutumaan irti asiasta, josta haluaa vapautua, tunnustamaan se synniksi ja rukoilemaan Jeesuksen veren suojan vapautetulle alueelle. Jos tämä tehtäisi ensin, niin tiedätkö paljon, se näyttää paljon, mistä on kysymys. Synti täytyy aina tunnustaa Jumalalle. Ja sen jälkeen vasta voidaan synnin päästö.
Koska tämän synnin tunnustamisen kohdalla, jos ihminen pyytää minulta rukousta, että otan tämmöisen esimerkin, että olen tota, vaikkapa sanon tämmöisen esimerkin, että nyt minä lankesin juomaan. Mulla on kauhea krapula. Ja hän tulee rukoiltavaksi sun luoksesi siihen. Mitä sinä teet? Tämä ihminen vuodattaa sydäntään sulle tosi paljon, vuodattaa. Sinä alat sitten suoraan rukoilemaan sen ihmisen puolesta. Eikä tämä ihminen ole tunnustanutkaan ääneen syntiään. Hänen pitää tunnustaa synti, mikä hän on tehnyt. Ja sen jälkeen sä julistat synnin päästön. Raamattu sanoo, minkä te pidätette? Maanpallo on pidätetty taivaassa, minkä te päästätte maanpallon päästettynä taivaassa. Se on äärettömästi. Siitä jo ihminen vapautuu tosi paljon, jos se uskaltaa sen tehdä. Jos se alkaa verukkeita ja niin kuin, no rukoile vaan nytten, rukoile vaan. Kyllä rukous riittää. Silloin alkaa kellot soimaan jo. Mistä on kysymys? Jos ihminen ei tunnusta syntiä, jonka on todella tehnyt. Jos joku on kironnut hänet okkultismiin, saatanan pallontaa, pyydä sanoutumaan irti näistä ja rukoilemaan Jeesuksen veren suoja. Olen auttanut erästä ihmistä, jolla oli niin hirvittävän paljon turvarakenteita, että hänellä oli astrologia, hänellä oli feng shui, sitten hänellä oli henkiopas, sitten hänellä oli tosi, tosi hirveät turvarakenteet elämässään. Ja sitten alettiin niitä purkamaan, niitä turvarakenteita. Aina pitää itse, oma tahto täytyy olla mukana. Kukaan ei voi väkivaltaa toiselle tehdä, ellei itse ihminen tahdo vapautua niistä asioista. Minä voin sitoa kyllä vaikutuksen, mutta ihmisen täytyy itse tahtoa päästää irti. Luopua niistä välineistä, esineistä, luopua näistä. Jos ei halua tärkeä autettavan oman tahdon oltavan läsnä, asiaa voi palata, ei voi pakottaa. On tilanteita, jossa me voidaan sitoa vaikutus siihen ihmiseen ja se kyllä palaa sitten. Mutta aina täytyy ihmisen lähteä myös sille tielle. Ja hänen täytyy lähteä tielle, koska tulee 7 pahempaa, jotka kysyvät, saisinko mä tulla takaisin. Hänen täytyy tietoisesti lähteä seuraamaan Jumalan sanaa ja olla seurakuntayhteydessä ja olla siinä Jumalan läsnäolossa ja uskovien yhteydessä. Hänen täytyy tietoisesti sitoutua siihen. Yksin Jeesus Kristus voi vapauttaa. Ja tässä on vielä näitä Jeesuksen Kristuksen nimessä käsken sinun henki mainitaan nimeltä lähteä vahingoittamatta. Sen ihmisen nimi sanotaan siihen tai ketään muuta tässä tilassa tai talossa tai muualla aiheuttamatta melua tai muuta häiriötä. Ja lähetä sinut suoraan autiopaikkaan palaamatta sieltä koskaan takaisin. Denoi ei lähde, jos sanoi, minulla on usko, että se on lähtenyt. Se täytyy käskeä lähtemään. Ei ole sinun uskostasi kysymys, vaan siitä, että Jeesus Kristus on se. Lopuksi pyydä Pyhän Hengen täyttämään vapautettava kehota lukemaan sanaa ja ylistämään psalmeilla. Lukemaan sanaa ja ottamaan risti päivittäin. Liittymään uskovia yhteen valvomaan tilansa. Pukeutumaan sota-asun päivittäin, siunaa ja julista vapaus rukoiltavalle. Julista synnin päästö hänelle. Ja tässä tämä kaikki olikin.